Uuden vuoden päivänä 2001 Yle julkisti uuden ilmeen ykköselle ja kakkoselle vaihtaakseen samalla kanavalla tyyreen. Kakkosen ilmettä päivitettiin vielä sitä seuraavana vuonna. Mutta jos katsomme YouTubesta digitoituja pätkiä, näemme kakkosen ilmeestä vain pieniä pätkiä kuulutuksista ja ohjelmamainoksista. Missä ohjelmatiedot ovat? Aloitetaan esittämällä yleinen ilmiö näiden kakkosen ohjelmatiedon löytämisessä. Molemmat näistä ovat jostain syystä harvinaisia. Jos verrataan tätä ykkösen ohjelmatietojen yleisyyttä YouTubessa, tulet löytämään enemmän ykkösen ohjelmatietoja kuin kakkosen. Tämä johtui siitä, että kakkonen jostain syystä näytti harvoin ohjelmatietoja toisaalta kuin ykkösellä, joka näytti niitä ennen jokaista ohjelmaa. Tiedettävästi tämän ajan ohjelmatietoja näytettiin noin 5 minuuttia ennen aamun tai päivän ensimmäistä ohjelmaa, mikä tekee siitä todella harvinaisen. Nyt on vaan kyseessä se, että onko näitä löytynyt. Eikäs palata takaisin monta kymmentä vuotta. Vuoden 2002 loppupuolella Yle päivitti Sinin kakkosilmeen Joutsen kakkosella, ja 3 vuotta myöhemmin, vuonna 2005, Yle päätti korvata tämän ilmeen lopullisesti uudella kakkosilmeellä. Samalla enemmän ohjelmatietoja alkoi taas ilmestymään. Mutta huonommalla puolella näiden entisten ilmeiden ohjelmatiedot harvinevat ja harvinivat. Ainoat mahdolliset tallenteet ovat VHS-kaseteissa ja aikaisissa Digibox-tallenteissa. Vuosien saatossa Suomen kanavailmiöitä ja mainoksia alettiin arkistoimaan, ja vuonna 2017 erään televisioarkistojen Nostalgia TV:n Discord-palvelin syntyi. Siellä puhutaan juuri tämänlaisesta aiheesta ja on suurin lähde tämän videon löytöihin. Toisaalta sinä aikana oli jo tehty yksi löytö ohjelmatiedosta. VHS Master löysi kasetin, jossa oli tämä pätkä. Tämä julkaistiin Dailymotionin 10. tammikuuta vuonna 2017. Toisaalta valmiiksi juteltiin näistä ohjelmatiedoista ja on toivottu niiden löytävän, mutta tähän ei kuitenkaan löytynyt lisää. No, onneksi tämä muuttui, sillä joskus vuonna 2019 palvelijan Jasin DJ Hotdog katsoi hänen kasettejaan ja sitten hän ponkasi tämän. Rikostarinoita Suomesta -sarjan jakso on tänä iltana Tilattu murha. Se palaa vuoteen 1992 liikemiehen kuolemantapaukseen Helsingissä. Ohjelmaa ei suositella alle 15-vuotiaille, koska sen aihe saattaa olla ahdistava lapsille. Lisäksi samana vuonna Think Tapes löysi samankaltaisia ruudun. Näiden kahden löytöjen jälkeen vuosi 2019 meni, mutta sitten tulikin vuosi 2020. Ja sen jälkeen kaikki muuttui ikuisesti. Tammikuussa vuonna 2020 palvelujen valvoja Lutsi oli digitoimassa kasetteja, kun sitten hänelle yhtäkkiä kertoi erään asian. Okei, 5 minuutin päästä paljasta mitä löysin. Mikä se olisi voinut olla? No, 5 minuuttia meni ja siinä se oli. Totta kai kiinnostus nousi palvelevien jäsenten kohdalla. Siitä lisäksi voidaan huomata, että nämä ovatkin ensimmäiset pongetut ohjelmatiedot Sini kakkosilmeestä. Näiden ohjelmatietojen päivitys oli 5. helmikuuta vuonna 2002. Äkkiä Nostalgia TV nettisivu päivittyi ja koko yhteisö oli iloinen löydöstä. Hieman aikaa myöhemmin Lutsi latasi tämän hänen YouTube-arkistoonsa nauhoitusten aarteita kanavalle. Ja nyt tässä sen video on. Inhimillinen tekijä on siis tänään saanut TV-kriitikoiden kunniamaininnan vuoden paras keskusteluohjelma. Tänä iltana aiheena on lapsen mielenterveyden järkkyminen ja ohjelma alkaa heti uutisten jälkeen. Sen jälkeen kaikki jatkoi omaa toimintaansa ja niin jatkoi myös Lutsi digintoitajana. Hänellähän on lisää kasetteja. Hän jatkoi ja viikkoja meni. Mutta sitten tulikin eräs päivä vastaan. Oli helmikuun 10. päivä vuonna 2020 ja sitten palvelimeen ilmestyi tämä kuva. Totta kai kiinnostusta oli, varsinkin kun ohjelmatiedossa tuli tauko. Valitettavasti tätä tuli vain pari sekuntia, mutta tämäkin pari sekuntia oli merkittävä. No niin, miksi tämä oli merkittävä löytö? Videon lopussa kuulee ohjelmatietoruudun taustamusiikkia, jota ei aikaisemmissa löydössä ollut.
Tämän löydön päivämäärä oli elokuun 8. päivä vuodelta 2001. Ja sitten kaikki rauhoittui jo 3. kakkosen ohjelmatiedon tuota löydyltä. Jahas. 8 päivää myöhemmin Utsi siis löysi 3. kerran Sinikakkosen ohjelmatiedot. Tällä kertaa olikin hieman erilainen näkymä. Jalkapallon vuoksi ohjelmistomme on myöhässä, sanoi Kakkonen. Tämän päivämäärä oli 8. joulukuuta vuodelta 2001. Ohjelmistomme on noin 20 minuuttia myöhässä alkuillan suoran jalkapalloottelun vuoksi. Nyt ainakin tiedettiin, miltä molemmat Kakkosen ohjelmatiedot näyttivät tältä ajalta. Mitä muuta tästä puuttuu? No, esimerkiksi näiden ilmeiden ohjelmatietomusiikit ovat vielä kateissa, ja oliko näistä vielä muita erilaisia muutoksia? Ja vuosi jatkui, ja toukokuun 23. päivänä Lutsi laittoi Discord-palvelimeen kuvan. Mutta tämä ei ollut mikään tahansa kuva, vaan tämä oli ensimmäinen kerta, kun digitaalinen versio ohjelmatiedosta löytyi. Pysäytä! Videon muokkauksen aikana selvisi, että tämä olikin vain remasteroitu versio näistä ohjelmatiedoista. Tämän version teki JL Nostalgia, ja minun mielestä se oli aika hienosti tehty. Toiseksi, palveluiden jäsenet huomasivat, kuinka kaikissa erilaisissa ohjelmatiedoissa oli erilainen fontti. Hetkinen, mikä tuo viimeinen ohjelmatietokuva on? Palataan tammikuun, jossa Fintapes julkaisi videon lasten aamun kuulutuksesta. Tämä oli todella lyhyehkö pätkä, jossa kuitenkin on yksi suuri havainto. Tämä on taas ohjelmatieto musiikista, jota jälleen vain kuului noin sekunnin verran. Vilahdus oli joulukuun 7. päivältä vuodelta 2002. Tämä lisättiin myöhemmin Nostalgia TV-sivuille, ja sieltä tämä kuva oli peräisin. Vuoden 2020 loppuvuoden aikaan ei ollut löytöjä, eikä tulevan vuoden alku ollut kovin suotoisa. Nimittäin moni tunnettu suomalainen televisioarkistokanava suljettiin, koska TTVK oli tehnyt tekijänoikeusvalituksia YouTubeen. Tähän joukkoon kuului Fintapes, Nostalgia TV ja moni muu. Ja samalla kaikki entiset ohjelmatietopätkät katosivat. Ei huolia kuitenkin, nämä kerettiin kopioida ja siksi videot ovat vielä olemassa. Huhtikuun 8. päivänä 2021 VHS Atelier julkisti koostevideon uutisista liittyen Myyrmannin pommiiskuun. Toisaalta videosta löytyy myös jokin muu asia. TV-uutisten jälkeen kello 22.05 nähdään FST:n ylimääräinen uutislähetys. Sen jälkeen leikin varjolla jatkuu. Tämä alkuperäinen päivämäärä oli lokakuun 11. päivä vuonna 2002. Tämän lisäksi palvelimen jäsenet huomasivat, kuinka ohjelmatietojen alussa vilahti Kakkosen Joutsen kakkostuntus. Toisaalta se ei ollut ainoa löytö Atelialta. Pari viikkoa myöhemmin, 21. päivänä, tämä laittoi pätkän tulevista Kakkosen ohjelmista. Videon lopussa esiintyi tämä. Mukavaa maanantai-iltapäivää Kakkoselta. Tuu Juttuun kyselee tänään, mistä löytyy ystävä. Puhetta riittää niin ystävyydestä kuin yksinäisyydestäkin. Tässä jälleen oli erilainen ohjelmatietomusiikki, jota ei ennen oltu kuultu. Valitettavasti kuuluttajalla oli asiaa, ja siten se ei ollutkaan kovin puhdas. Ei ainakaan tässä päivässä. Kun Kakkonen vaihtoi viivakakkosilmeiseen, tätä musiikkia käytettiin ohjelmatietokokeilumusiikkina. Tältä se kuulosti. Hyytävä sätkyjä ja tärinöitä, mainio Angela Anaconda, vitsikkäät Juuso ja Peltsi sekä vauhdikas Hot Sport. Siinä nuorten antia seuraavalle tunnille, haloota unohtamatta. Ja sitten huhtikuun loppujen lopuksi meni. Koko loppuvuosi meni, mutta ei enempää ohjelmatietoja löytynyt. Toisaalta joku muu löysi televisioarkistointiharrastuksen. Vuoden lopussa uusi televisioarkistoja nimeltään Hukkafilmit aloitti toimintansa. Samalla hän liittyi Nostalgia TV:n Discord-palvelimeen. Aluksi hän löysi melko yleistä sisältöä yleisimmiltään mainoskanavilta, kuten Maikkaria ja Nelosta. Kuitenkin hän toivoi Ylen kanavien löytämistä, ja sitä välillä tuli. Tuli ykkösen punaisen ilmeen ohjelmatietoja, mutta ei kuitenkaan tullut kakkosen ilmeitä vastaan. Kaikki kuitenkin muuttui vain yhden reissun aikana. Oli 29. päivä kesäkuuta vuonna 2022. Hukkafilmit oli hänen mummelassaan ja hän tonki hänen komeroaan.
Sieltä hän löysi mustan ja hiekkaisen roskapussin ja se sisälsi videokasetteen. Parin kasetin puhdistuksen sekä parin päivän jälkeen Hukkafilmit palasi hänen kotiinsa ja alkoi digitoimaan hänen löytöjään. Aluksi oli tyhjää ja pieniä löytöjä, kuten ykkösen ohjelmatietoja, mutta sitten tulikin aika suuri löytö. Pätkä uutisruutua vuoden 1992 alusta. Tämä oli merkittävä löytö, sillä uutisruudusta ei TTV3 poistojen jälkeen ollut paljon videoita YouTubessa. Hukkafilmit kuitenkin jatkoivat. Tuli Maikkarin noppapöllöiltä ja viimeistä kasettia alettiin katsomaan. Sen kopelossa luki vain Sheriffi. Mitä siinä oli? Se alkoi elokuvalla, joka olikin juuri tämä Sheriffi. Englanniksi tämä tunnetaan nimellä High Noon. Tämä oli nauhoitus elokuva 2004 ja se oli kakkosen ajatus. Oli mahdollisuus, että Joutsen kakkosen ajan ohjelmatiedot löytyisivät. Ja sitten Hukkafilmit laittoi tämän viestin Discord-palvelimeen. Nauhoitus loppui ohjelmatietojen jälkeen, ne olivat tulleet. Nostalgia TV alkoi heti kysyä Hukkafilmeiltä lisää tietoja näistä ohjelmatiedoista. Koska tämä ei aiemmin tullut vastaan kakkosta, eikä varsinkaan ohjelmatietoja, sekä että Nostalgia TV kysyi häntä siitä, hän päätti vain laittaa pätkän suoraan palvelimelle. Mitä hän laittoi? Tässä näet. Tämän jälkeen Hukkafilmit perusti toisen kanavan Yle-pätkille, ja sen kolmas video olikin juuri nämä kakkosen ohjelmatiedot. Hukkafilmien löytö oli merkittävä muihin verrattuna, koska siinä kuuli ellen kuulumatonta musiikkia, ja kuinka pitkään sitä tuli. Myöhemmin JL Nostalgia teki pienennetyn loop-version tästä musiikista. Mutta juu, toki, tämä on hyvä löytö, mutta oliko se viimeinen näistä? Tähän asti itse asiassa ei. Ei lainkaan. Pari kuukautta myöhemmin, 20. joulukuuta 2022, Nostalgia TV piti streamin, jossa hän piti Rippauskerho-ohjelmaansa. Rippauskerhossa siis digitoidaan kasetteja kaikkien rippaajien kanssa yhdessä. Ja sitten sattumoisin Rippauskerhossa tapahtui tämä. Jee, ohjelmatietoja apua! Ja musiikkiakin soi. Puhtaana, jee! No niin, ja suuri kupla vielä tulee, se oli hieno ohjelma. Kuulostaa ennen kuulemattomalle musiikille. Ja no, jännä musiikki, kun tässä on, joo. Ennen kuulematon musiikki, niin se tuntuu olevan kitaraa. Toki, siinä oli reaktio, mutta miltä ne oikeasti näytti? Tämän jälkeen palvelin jatkoi muita hommia, mutta pari kuukautta myöhemmin, 26. päivä helmikuuta, Rippauskerho oli taas Nostalgia TV:n striimissä. Ja tällä kertaa Nostalgia TV kaadui kasetin, jossa oli jälleen Joutsen kakkosta. Aluksi tuli ohjelmamainoksia, mutta sitten... Ei kun niin, ai niin, ei se tietenkään näy. Joo, nyt Minä olen siirrytään tyhmä. ohjelmatietoja! Mitäs täällä Tälle nyt? ei tietenkään. Sitten tässä on Ei virhetyyli vielä. kun Tämä on se se sama musa, minkä Hukkafilmit löysi, mutta nyt se on stereona. Olipas se lyhyen, harmillisen lyhyinen musa No niin, Nyt kyllä on tullut kahdesti. mainiota. Nyt tapahtuikin jo suuri käänne Hukkafilmin löydölle, sillä hänen löytämä musiikki oli nyt paremmalla laadulla kuin koskaan. Samalla voi huomata melko toistuva ilmiö, ja se on taas kirjoitusvirhe ohjelmien kanssa. Tai ainakin kuulostaa jäljeltä valiokunnan panttimen 2 kertaa, se on vielä 000. Ja tämän jälkeen
ei enempää ohjelmatietoa ole löytynyt videon tekemiseen asti. Kakkosella on ollut 2 melko lyhytaikaista ilmettä ja siitä lyhytaikaisempia ohjelmatietoja. Televisioarkistoijat ovat löytäneet paljon ohjelmatietoja, mutta on vielä asioita, joita pitää löytää. Esimerkiksi Sinikakkosen aikaisia ohjelmatietoja on vain tullut 3, ja niissä ei edes tausta liikkunut. On teorisoitu, että tämän kaltainen versio on olemassa vielä, mutta sitä ei kuitenkaan ole löytynyt tähän asti. Lisäksi Nostalgia TV muistaa erään ohjelmatietomusiikin olevan melko hiljainen, ja että siinä oli kakkosen tunnuslukuääniä. Tämä mahdollisesti kuvaa Lutsi-videossa kuuluneen pätkän musiikkia. On yksi paikka, jossa ohjelmatietoa olisi voinut olla, ja tämä on RTV. Ainoa vain, että RTVA aloitti kaikin lähetysvirran tallettamisen vasta vuonna 2008. 3 vuotta liian myöhään. Toisaalta emme myöskään tiedä, käytettiinkö Sinikakkosilmeen musiikkia Jotsin kakkosversiossa, vaikka korvattiinko ne uusilla musiikeilla, tai että käytettiinkö erilaisia fontteja Sinikakkosen aikana. Aivan kuin Jotsin kakkosilmeessä oli eri versioita. Harvinaisten ohjelmatietojen mysteeri siis jatkuu, mutta ne ovat löytyneet. Vain aika voi paljastaa kaiken.